Alexander Stubb on Suomen seuraava presidentti. Stubb otti etumatkaa heti ennakkoäänissä. Näin tunteikas oli hetki, kun ennakkoäänet tuli julki. Kun vaalipäivän ääni alettiin laskemaan, tilanne meni jännittäväksi. Haavisto kiri Stubbia, mutta se ei aivan riittänyt. Noin 9 illalla Haavisto myönsi tappionsa ja onnitteli Stubbia voitosta. Ja näin Alexander Stubb on Suomen tasavallan 13. presidentti. Kaikkeni tulen antamaan joka ikinen päivä, jokainen viikko, kuukausi ja vuosi.